5 minuuttia aikaa nyt. Kiitoksia, terveisiä. Ensinnä Lukusijoilta, eli Kinkereltä. Olimme Linnankylän asemassa tämmöiset vuotuiset kinkerit ja opettelimme uudet kinkerivirret ja näin poispäin. Mutta tosiaan mä oon Lea Mäkipää täältä Kihniöstä ja ikää on tarpeeksi. Ja tällä hetkellä on kunnanvaltuustossa edelleen. Tänä vuonna tulee 30 vuotta ja tällä hetkellä olen valtuuston puheenjohtajana. Ja myös tuo Kuntaliiton hallituksessa varajäsenenä ja tämän vuoden alusta valittiin kirkkovaltuustoon ja sitten vapaaehtoisena lähetyssihteerinä. Mikä minut ajoi sitten tähän asioiden hoitamiseen, eli olen ehdolla eduskuntaan? Naapurikunnista tuli käsky ja toivomus, että minun pitäisi panostaa tähän eduskuntatyöhön, että kaivataan täältä pohjoisesta Pirkanmaalta edustajaa, joka sitten tekisi näitä suomalaisia päätöksiä eduskunnassa. Jos nyt ihan muutamia vaaliteemoja mainitsisin alusta, niin olette varmaan saaneet nämä tämmöiset pienet lappuset ja kertaan ne ihan lyhyesti. Ensimmäisenä mulla on lapsissa on kansakunnan tulevaisuus. Pidän erittäin tärkeänä sitä, että avioliitto on miehen ja naisen välinen liitto. Ja samoin korostan voimakkaasti, että olisi puututtava, että huostaan otettujen lasten määrä on kasvanut valtavasti, tällä hetkellä 17 000. Eli pitäisi tehdä ennaltaehkäisyä työtä neuvolasta lähtien, joka ulottuu sitten kouluun tai aina aikuisikään saakka. No toisena on tämä nuorten työttömyys. Nyt on puhuttu eläkeiän nostamisesta, mutta me pidämme vielä tärkeimpänä sitä, että nuori, kun hän on päättänyt koulunsa, hän saa ensimmäisen työpaikan tai opiskelupaikan. Ja pitäisi oikein lakiin velvoittaa, että se pitäisi 6 kuukauden päästä saada tämä ensimmäinen työpaikka. Tiedetään käytännössä, jollei näin käy, niin nuoret ovat sitten 30-vuotiaana kuin kortistossa ja sitä ensimmäistä työpaikkaa ei tule eikä myöskään työkokemusta. Ja samoin puhutaan, kuinka Suomi saadaan nousuun. Pitää olla yrittäjiä, jotka työllistävät työntekijöitä ja puolestaan työntekijöitä, jotka tekevät yrittäjälle työtä. Ja on paljon semmoisia pieniä byrokraattisia asioita, joilla oikeastaan ei yrittäjä voi työllistääkään. Mutta yksi suuri haaste on tämä välilliset työvoimakustannukset, eli siihen pitäisi saada parannusta asiaan. Ja samoin on huolestuttavaa, että suuret yritykset ovat lähteneet ulkomaille, että pitäisi teollisuuden kannattavuutta parantaa, ettei energiaveroa tästä enää ainakaan nosteta päinvastoin, koska työvoimakustannukset Suomessa ovat valitettavasti kallista. Asummepa maaseudulla tai kaupungissa, niin on tärkeää, että me pidämme yllä niin sanottua lähiruoka-ajattelua. Ja jokainen teistäkin tietää, että saataisiin lähikaupoista sitä tervettä, jopa luomuruokaa. Ja tiedämme, että huoltovarmuus täällä Suomessa on erittäin mitätön, että kun nyt on näitä kriisiä Pohjois-Afrikassa, niin Suomi ei kovinkaan kauaa kestäisi, jos tulee sotia, että pitäisi varautua siihen, että meillä olisi muutaman vuoden huoltovarmuus. Ja emme hyväksy myöskään sitä, kun puhutaan, että tuleeko Suomeen geenimuunneltu ruoka, vaan panostamme tähän suomalaiseen ruokaan. Ja tietysti tämä varmaan tulee nämä maaseudun asiat lähemmin sitten esille. Olemme myös esittämässä sitä, että nyt pitäisi yhä useampi vanhus hoitaa kotona, että on tämä omaishoitajalaki, jolloin tämä tulisi vaihtoehdoksi. Omaishoitajalaki, ja joka näitä omaisia hoitaa, niin heillä olisi kunnon palkka ja eläke-etuudet myös määräytyisivät. Myös hallitusohjelmaan ollaan kirjattu eläkeindeksien korjaukset.
ja monta muuta, mutta on ihan hyvä, mutta sitten puhutaan kestävyysvajeista ehkä tämän istunnon aikana, että nämä lyhyesti. Työtä ja verotulot ovat myös asia, josta keskustellaan. Kiitos.